Hyvää huomenta. Onko täällä ketään hereillä? Eikö ole? Tule ottamaan vähän aamupalaa ja vähän verensokeri mittaamaan joukko. Ei vielä, kello on jo 8. Tuu vaan nyt joukko. Niin, tuu vaan mun kanssa, mun seuraksi joukko. As you can see, it was hard for Sari to wake me up. So now I'm awake. The ohjaajas. Marta. There's Rita. Sari. Marta. En habaria kakalissa. Suvi, meidän on loistava opiskelija, joka on nyt työssä täällä työharjoittelussa. Saanko esitellä teille? Missä ja missä on kylmäpakkaus? Minä kysyn vaan sitä. Minä haluan puhua sinun kanssa tänään. Miksi? Kello 4, käykö? Ei. I just woke up right now. Give me a minute. Woke up? Joo.